Ja voisitko tähän loppuun vielä näyttää tämän... Eps. Näytän tää mitä tapahtuu, jos valkkaa sen naisen. En tiedä, etkö edes peli siitä. Mutta kohtaa se nähdään. The clan bows its head in shame, as it should. After we kill Azai, we must cleanse the rest of the clan. None of them have any honor. Se on hyvä, että on niin. Nää kuitenkin on vielä täällä avoinna, vaikka niitä ei näy. Niitä pystyy tälleen niin... They called him Azai the Measured, but Azai the Fallen will be his legacy. Niitä ei pysty kuitenkaan on niin kuin... Niitä ei pysty kuitenkaan käyttää. Pitää käydä vaan taas pitkä matka tonne, tonne noin. This is the shrine of our ancestors. I wish we could hear their advice. When you finally face Azai, don't let me down. He needs to pay for what he has done. Let me tell you the story of the Ankh. Näin, tää pystyy skippaamaan. No, ei se mitään. Katsotaan kaikki näin vielä uudestaan. Ei se voi mitään. Tässä on vain editoin sen silleen. Hmm. No joo, täytyy katsoa. Mut mä luulen, että se on tavallaan semmoinen loppu, että... Rule number one, don't get me. Että ota niin, tää niinku... Tavallaan... Et tekisi mitä tahansa, niin siitä tullu hirviö. Ellei sit siinä tapahtunut semmonen käänne. Että ota... jotenkin se peli vielä jatkuu tosta jälkeen, kun sä tappon sen naisen. Mut tää biisi tästä taustalla. Tän taustabiistan... Jotenkin tosi mahtavasti tehty. Vähän samaa tyyppiä Silent Hillin kanssa. Mä en tiedä minkä takia. Mutta mun mielestä on tosi hyvin tehty biisi tähän. Tää just tämmönen oikee fiiliksen tuo. Että semmonen viimeinen taistelu. Viimeinen teko. Sen jälkeen kaikki ohi. You and I. We've always been together. Mutta nyt, katsotaan miten käy. Elikkä jos mä nyt valkkaan naisen, niin katsotaan miten peli päättyy. Vaikka se vähän ehkä tuntuu oudolta. Niin kaltaan. Eli se tappoi itteensä. Samalla. Okei. Toi on aika mielenkiintoinen loppu sinänsä, koska... Jos miten mä nyt lukisin sen silleen, mä laittaisin sen silleen, tuota niin... Tavallaan... Se näki... Että se oli murhamassa sitä naista... Mutta se olikin nainen, olikin se itse. Niin se tavallaan, niin kuin, vähän niin kuin tuossa Fight Clubissa, jos näin kyseisen elokuvan, niin siinähän on tavallaan ollut ihan kaksi eri miestä, mutta se toinen mies on hän itse, mutta hän ei vaan niin kuin, siis se on vaan niin, en tiedä, onko se jotenkin seunut tai jotain, että se niin kuin aika näkee tommosia harhoja, niin vähän niin kuin näkisin tämän samalla tavalla, että siinä on koko ajan kaksi tyyppiä, mutta se on niin kuin itse ollut molemmat tyypit samaan aikaan. Mutta toi on aika mielenkiintoinen, joo. Hmm. Mut nyt on nähty tääkin Mark of the Ninjan loppu, niin toivottavasti jotain niin autio seurasta ja... Menee kyllä tossa Ramperin pelin parissa, että... Näin ollen taas. Kiitoksia seurasta ja... Se on morjens!